No niin, Ville, sä oot täällä messuilla tavannut varmaan 1000 ihmistä, niin mistä nämä ihmiset on kiinnostunut sun kanssa? Mistä ne juttelee? Mitä ne sulta kysyy? No siis nämä ihmiset, jotka täällä messuilla niin se on, ne on kiinnostuneet, että mitä mä nykyään teen, koska niin Venäjällä tällä hetkellä elokuva on ollut vähän niin kuin jumissa. Ja sitten hirveän monet kysyy, että minkä takia mä oon harvia-osastolla. No mitä sä oot vastannut? Mä sanon, että koska se on harvia on suomalainen loistava tuote, niin kuin minäkin. Ja sen takia mä olen täällä. Ei, siis Suomi on se linkki. Suomi ja suomalainen laatu on se linkki, minkä takia niin mä vastaan heille, että mä oon täällä. Sä oot tavannut paljon suomalaisia ja venäläisiä ihmisiä, ollut molempien kanssa varmasti saunassa. Ja millä tavalla sun mielestä suomalainen ja venäläinen tapa rentoutua niin eroaa? Osaatko sä kuvata, onko niissä jotain semmoista merkittävää eroa? Siis suomalais-venäläisessä saunakulttuurissa on sen verran, koska Venäjällä tällä hetkellä vielä on paljon vähemmän niin kuin yksityisiä saunoja. Ne on, niin kuin monesti kun käydään saunassa, niin on paikkoja, missä on niin kuin paljon väkeä. Se on huomattavasti enemmän niin kuin Venäjällä saunominen on niin kuin sosiaalinen tapahtuma. Mutta Suomessa minun näkemykseni mukaan suurimmaksi saunominen on, niin kuin, se on yksityinen tapahtuma. Eli se on, niin kuin, tapahtuu perheen kesken tai hyvän ystävän kanssa. Tai jotenkin sillä, että se on intiimimpi Suomessa on saunakokemus. Venäjällä taas monesti se on niin kuin sillä, että sauna lämmitetään, kun tulee kavereita kylään. Tai niin kuin, sit lähdetään kavereiden kanssa viettää iltaa. Että se, niin kuin, siinä on mun mielestä suurin ero, mikä on Suomessa Venäjällä saunojen kesken. Sä teet raskasta näyttelijäduunia, sulla on pitkiä päiviä, sä matkustat paljon. Mitä sauna edustaa sulle niin kuin rentoutumispaikkana? Miten sä ylipäätään rentoudut? Miten sauna liittyy siihen? Mä muistan hyvin meidän kylällä, mä olin saunassa joskus vanhemman miehen kanssa. Mä olin tehnyt pienen lammen siinä saunan pienen ja mä olin siellä lammessa uimassa. Ja sitten me oltiin saunattiin siellä. Mä olin ollut jotenkin siellä niin kuin maataloustöissä. Mä olin traktoria ajanut. Mä olin varmaan joku 10-11. Mä olin traktorilla äästänyt peltoa. Ja sitten me mentiin illan saunomaan. Sitten mä jotain niin kuin mä vihelsin. Ja hän sanoi mulle, että saunassa pitää olla hiljaa. Ja sitten hän kertoi mulle, niin tämä vanhempi mies kertoi, että miten saunassa tulee käyttäytyä. Ja sen jälkeen saunasta on tullut mulle niin kuin melkein voisi sanoa niin kuin pyhä paikka. Eli sauna on mulle sellainen, että mä en halua jutella saunassa. Mä en halua, niin kuin, että mulle se, on, niin kuin, se edustaa sellaista niin kuin paikkaa, mihin mä haluan, että siellä on mun lempilämpötila on 80 astetta, noin 80 astetta, 85 voi olla. Ja sitten sellainen, että istua pitkään mieluiten yksin. Ja sitten jos on perheen kanssa, niin sitten perheelle on sanottu, että siellä pitää olla hiljaa. Mulle se on, niinku melkein sellainen niinku pyhä rituaali saunassa istuminen. Ja niinku se, että se on enemmän, se on sellainen niinku hiljentyminen, enemmän niinku sellainen, niinku, mulle se ei ole niinku paikka, missä peseytyy, vaan se on paikka, missä niinku olla, rauhoittua, rentoutua.